Olen taustaltani maantieteilijä ja olen tutkinut koko urani ajan ihmisen ja luonnon välistä vuorovaikutusta, erityisesti virkistys- ja matkailukäytön näkökulmasta. Monitieteinen ja menetelmällinen ote on vahvistunut viime vuosina, kun tutkimus on keskittynyt luonnon hyvinvointi- ja terveysvaikutuksiin. Käynnissä olevassa NatureWell-hankkeessa tutkitaan näitä vaikutuksia erilaisin menetelmin, eikä hankkeen toteuttaminen olisi mahdollista ilman eri alojen tutkijoiden välistä yhteistyötä. Näenkin niin, että tieteellistä rohkeutta on rohkeus tehdä uusia avauksia. Tieteellistä rohkeutta on esimerkiksi yhteistyö, jossa yhdistetään uutta luovalla tavalla eri tieteenalojen lähestymistapoja ja menetelmiä. Merkittävä rajapyykki urallani oli se, kun pääsin tutkijatohtoriksi Aki Sinkkosen vetämään ADELE-hankkeeseen Helsingin yliopistoon tänne Lahden yliopistokampukselle. Hankkeessa tutkittiin elinympäristön ja terveyden välistä yhteyttä. Samalla syntyi idea NatureWell-tutkimuksesta, jossa selvitetään luonnon virkistyskäytön vaikutuksia, paitsi nuorten koettuun hyvinvointiin ja luontoyhteyteen, myös heidän elimistönsä mikrobistoon. Henkilökohtaisesti itseäni motivoivat eniten laadulliset tutkimusaineistot, joissa kuullaan nuorten omaa ääntä siitä, mitä luonto heille merkitsee. Ihmisen terveyden ja ympäristön tilan keskinäinen riippuvuus tunnistetaan yhä paremmin. Yhteiskunnan eri toimijoiden on tärkeää tunnistaa nämä yhteydet ja hyödyntää mahdollisuuksia, joita luonto tarjoaa terveyden ja hyvinvoinnin parantamiseen. Lapsuus ja nuoruus ovat tärkeitä vaiheita luontoyhteyden muodostumisen kannalta. Luonnossa liikkuminen lapsuudessa on yhteydessä aikuisien ulkoiluaktiivisuuteen ja luonnossa koettuun hyvinvointiin. Erityisesti immuunijärjestelmän häiriöiden ehkäisemisen kannalta luontokontaktit ovat tärkeitä jokaiselle lapselle. Myönteiset luontokokemukset ovat myös yhteydessä ympäristövastuullisuuteen. Tällä hetkellä suurimpana haasteena on se, että pientä osaa lapsia ja nuoria ei kiinnosta luonnossa liikkuminen tai he eivät ole tottuneet siihen. Kiinnostus luontoa kohtaan voi myös notkahtaa teini-iässä. Olisikin tärkeää pohtia, miten erilaisia perheitä voitaisiin rohkaista liikkumaan luonnossa. Päiväkodeissa, koulussa ja harrastustoiminnassa voidaan tukea tasavertaisuutta luonnon terveys- ja hyvinvointihyötyjen suhteen. On myös tärkeää turvata kaupunkien lähivirkistysalueet ja niiden saavutettavuus. Samaan aikaan ilahduttavinta on ollut nähdä se, että suurille osalle lapsia ja nuoria luonto on tärkeä osa arkielämää. NatureWell-tutkimuksessa vietiin nuoria 3 päivän vaellukselle ja oli hienoa nähdä, miten tällaisin yksinkertaisin keinoin voidaan lisätä nuorten koettia hyvinvointia ja kiinnostusta viettää aikaa luonnossa. Olisi hienoa saada mahdollisuus jatkaa luonnon hyvinvointivaikutusten tutkimista nykyisen hankkeen jälkeen. Olisi kiinnostavaa syventyä esimerkiksi siihen, mikä on luonnon monimuotoisuuden merkitys hyvinvoinnille tai millaisin erilaisin luontopohjaisin menetelmin voidaan lisätä lasten ja nuorten hyvinvointia. Akatemian rahoituksella on ollut huomattava merkitys tutkijan uralleni. Nykyinen rahoitus on mahdollistanut pitkäjänteisen keskittymisen tutkimukseen. Arvostan suuresti Akatemian myöntämää palkintoa. Se on hieno tunnustus tekemästäni tutkimuksesta ja ehdottomasti kannustaa uralla eteenpäin.